8.05 myötätuulessa. Kyllä mä oon aika nopeasti nekin nollannut. Hyvä näin. Kiitoksia. Kiitos. Seuraava juoksulaji on miesten 10 kilometrin kilpailu. Sitä ennen kerrotaan naisten ottelun tilanne kiekonheiton jälkeen. Siinä pisteet Ruotsille 14-8 ja tällä hetkellä Ruotsin johto naisten kamppailussa on 18 pistettä. 187,5, 169,5 ja kuulantyönnössä on siis menossa sellainen tilanne, että Ruotsi on lisäämässä rajusti johtoaan. Eli se on kohta yhtä kaukana Suomen edellä naisten ottelussa kuin Suomen edellä Ruotsia miesten ottelussa. Ja tässä on sitten esittely käynnissä. Me ehdimme tutustua näiden juoksijoiden saavutuksiin tämän kisan aikana, joten tässä kävivät kuvien henkilökohtaisten ennätysten ja tämän kauden parhaiden kera esittelykuvissa. Ja juoksu kertoo sitten, mihin suuntaan mennään. Onko Samuli Vasala tänäänkin, niin kuin eilen 500 metrin kisassa, jälleen sellaisessa vireessä, että naapuri saa kateellisena katsoa hänen menoaan. Ruotsilla siis kolmikko Klaas Nyberg, Erik Sjöqvist ja Joakim Johansson, Suomella Samuli Vasala, Simo Vannas ja Juha Helsteen. Ja EM-kisoissa näistä miehistä Klaas Nyberg oli mukana ja hän oli 14. Sehän oli suora loppukilpailu. Siihen ei tarvittu mitään karsintaeriä. Ja hänellä on tältä kaudelta kirkkaasti paras aika 28-26-58. Samuli Vasalalla on 28-54-16. Erik Sjöqvist on päässyt lähelle sitä 28-55-24. Ja muut ovat sitten jääneet enemmän tai vähemmän kauas. Mutta on nyt kuitenkin sellainen tilanne, että kaikilla on tilastoaika alle puolen tunnin. Tämä ei ole mitään ilkeyttä, mutta se on huomionarvoinen seikka, koska kyllähän Pohjoismaissa valitettavasti tämä pitkien matkojen juoksutaso on sen verran kadonnut, että tämä on jo ihme. Oskari Frösein, 2.32, uusi Suomen ennätyskorkeus. Oskari otti riskin niin kuin pitikin tässä vaiheessa, eli hyppäsi kaksi kertaa 2.30, jätti yrityksen 2.32 ja lopputulos on tässä näin. Oskari Frösein on kilpailun kolmas ja tulokseksi jää 2.26. Ja ruotsalaiset Staffan Strand ja Stefan Holman ratkaisevat sitten voiton, koska molemmat jättivät 2.32 väliin. Frösein kolmas, Vepsäläinen neljäs, Törnblad viides, Taneli kuudes. Eli tässä lajissa menevät pisteet Ruotsille. Ja Ruotsi pikkaisen nyt tämän jälkeen kaventaa, joten edelleenkin tässä on tilanne se, että tämä kymppi, 1500 metriä, erittäin ratkaisevia lajeja. Tietysti pitää muistaa se, että täällä on Suomelle pitäisi olla ennakkoon hyvä laji, miesten keihään heitto, joten Suomen miesten tilanne näyttää nyt hyvältä. Se on, kun lisätään korkeuden pisteet, nehän eivät enää muutu. Voitti sitten Staffan Strand tai Stefan Holm, niin pisteet siinä lajissa menevät Ruotsille 14-8, mutta senkin lajin jälkeen Suomen johto on kuitenkin 21 pistettä, eli 179-58. Eli vain esimerkiksi Ruotsille kolmoisvoitto kympillä voi dramaattisesti muuttaa sitä. Ja kyllähän tässä mennään nyt sen näköistä vauhtia, että kierrosaika kun on 68 sekuntia, että tässä nyt ainakin yritetään jonkunlaista vauhtijuoksua jopa. En tiedä, ruotsalaiset ovat kärkipaikoilla olleet ja ilmeisesti heillä tämä taktiikka sitten on laadittuna niin, koska kai hekin osaavat laskea sillä tavoin, että kun Samuli Vasala eilen totesi, että Skogilta viedään vähän mehuja ennen estekisaa, niin sehän toteutuu ja saattaa olla tietysti, että vitosen kova kilpailu rassaa myöskin Samulia taas vastaavasti tänään ja myöskin Simo Vannasta, joka juoksi vitosen eilen. Mutta annetaan juoksijoiden nyt ratkoa tämä homma. Niin kuin oli siinä puhumassa siitä, että kaikilla on sentään tilastoaika alle puolen tunnin, niin ja kun väitin, että se ei ollut ilkeyttä, niin kuin se ei ollutkaan, koska tämähän on tunnusomasta kaikille Pohjoismaille. Norjallahan oli ja on vieläkin juoksija Marius Bakken, joka juoksi 13.09 vitosella. Tänä vuonna on tulos heikentynyt sekunni tai melkein minuutilla, mutta seurataan tätä korkeushyppykisaa myöskin, eli Staffan Strand hyppyvuorossa. Ja pudottaa niin. Siis Marius Bakken on hidastunut minuutilla, vaikka on nuori mies. Ja yksi syy lienee se, että hänkin on hakenut tällaista oikotietä tai poppakonstia. Ainakin eräiden tietojen mukaan hän on jostain saanut sellaisen tiedon, että rautaa pitää ihmisen syödä niin paljon, että se on hyvä pitkän matkan juoksijalle, ja hän on ollut lähellä saada jopa rautamyrkytyksen. Sitä on kehossa ollut kuulemma sellaisia määriä, että pahimmassa tapauksessa hengen meno on ollut lähellä. Ja se lienee selitys siihen, että aika on huonontunut vitosella melkein minuutilla, joten kyllä Pohjoismaissa kuitenkin yritetään vimmatusti, mutta keinot eivät välttämättä aina ole ne oikeat, joten
Kyllä kaikissa Pohjoismaissa on tämä yhteinen huoli siitä, että pitkällä matkoilla ei löydy talenttia, jos puhutaan nyt tätä toista kotimaista. Eli talentit puuttuvat. Työtä pitää raaasti tehdä ja se on se ainoa talentti, joka vie eteenpäin. Kyllä se näin on. Ja tätä keskusteluahan käytiin myöskin Münchenissä erityisesti ennen maratonia, että mistä näitä lahjakkuuksia löydetään tämän kovan lajin pariin. Stefan Holm, hiariman korkeus on siis 2.36 ja Holm, ja hänellä myöskin pudotus tästä korkeudesta. Eli ruotsalaiset ovat hilanneet riman sitten oikein kunnolla ylöspäin, jättivät kumpainenkin 2.32 ja 2.34 saman tien väliin. Mutta vielä näistä kestävyysjuoksuista, niin kyllähän se tilanne sellainen vain on, että Janne Holmenin esimerkki tietyllä tavalla osoittaa sitä, että tällainen määrätietoinen harjoittelu ja jälleen turhan elämän pitäminen itsestään, niin tuottaa monta kertaa hienoja tuloksia. Ja sitten muistetaan myöskin se, että kyllähän ei käy kateeksi kyllä yhtään eurooppalaista kestävyysjuoksijaa maailman turuilla, kun mietitään millainen taso maailmalla kestävyysjuoksussa on. Eli pitkästä aikaa Euroopan-mestaruuskilpailussa nähtiin ilahduttavasti sellaista tervehenkistä kestävyysjuoksua sillä tavalla, että siellä ei näitä jäniksiä hyppinyt ja loikkinut ympäri rataa, vaan siellä juostiin mies miestä vastaan ja naiset kamppailivat tosissaan myöskin. Ja kun sitten mennään näihin jänisjuoksuihin, niin siellä tilanne muuttuu ihan kokonaan toisen näköiseksi. Staffan Strand, 2.36, toinen yritys. Ei ole kovin lähellä, jotenkin tässä on nyt puhti pois herroista. Strand ja Holm, mutta he ovat hoitaneet kuitenkin oman tehtävänsä joukkueessaan mallikelpoisesti. Ovat sijoilla 1 ja 2 korkeushyppykilpailussa ja tässä on sitten omien ennätysten tavoittelu menossa, mutta kovin lähellä yksikään yritys ei vielä ole ollut onnistumista. Mutta yksi on Staffanilla jäljellä ja sitten Holmilla on tietysti vielä 2 hyppyä tästä korkeudesta. Tässähän vielä, vaikka rima on jo nostettu 2.36, niin pitää muistaa se, että ei olla toki vielä lähelläkään Ruotsin ennätystä, joka on siis Patrick Sjöbergin 2.42, eli silloin kun Sjöberg oli parhaimmillaan, niin silloin rimaa nostettiin tosi korkealla ja keihään heittoon myöskin sitten alkamassa. Ja keihään heittoon sellainen laji, josta suomalaiset totta kai odottavat aina hyvää tulosta, ja Ruotsilla tällä hetkellä ei ole kyllä keihään heittäjä. Sitten Patrick Budenin, siellä ei ole heittäjiä nähty, ja nytkin tilanne on se, että Daniel Rangvaldson on heidän parhaansa tällä kala 77.30 heittänyt. Mies kun Parviainen aloittaa tämän kilpailun, niin siitä lähtee Akin ensimmäinen sivallus, ja keihäs on korkealla ilmassa ja tulee heti päälle 80 metriä. 81 metriin Parviainen aloittaa, 82.48 on Akin tämän kauden paras tulos. Euroopan mestaruuskilpailussa mies sijoittui 8. Eli tämän kuntoutuksen jälkeen ihan hieno sijoitus. Siitä ei pääse yhtään minnekään. Ei sitä nyt ihmeitä sentään pystyä tekemään, kun mieheltä on käsi operoitu vajaa vuosi sitten. 82.48 siis tämän kauden paras. Ja nyt tulee 82.12. Tämän kauden ykkösmieshän on Harri Haatainen tuloksella 84.28. Mutta Haatainen, niin kuin lehtitiedot ovat kertoneet, niin ei tällä kertaa joukkueeseen mahtunut, vaan kilpaili Lontoossa eilen. Ja heitti siellä hyvin, 82.68. Helena Engman kuulantyöntöpaikalla, jota ruotsalaiset hallitsevat, ja hyvä työntö. Yli 16 metriä. Hänellä on tältä kaudelta 16.26. Ja tämä menee nyt aika täpärälle, ettei paranna omaa tämän kauden parastaan. Omaa ennätystä hän ei työdä, 16.45, eli parantaa tämän kauden parasta tulostaan melkein 20 sentillä, tarkalleen 19 sentillä, ja menee kilpailussa kärkeen. Ruotsilla edelleenkin kaksoisjohto naisten kuulantyönnössä, ja vankoissa käsissä se emännyys tällä hetkellä on. Tässä tilanne ja samalla lopputulokset, eli Engman Mortenson Ruotsille kaksoisvoitto, ja sitten Staffan Strand 2.36, ja se on nyt sitten se vihoviimeinen yritys tästä korkeudesta. Sen jälkeen tähdätään seuraaviin kisoihin. Eli miten se kuulopisteet menivät? Ruotsille 15.7 naisten ottelussa. 7 Suomelle 176.5 ja Ruotsille 15 tietäisi 202.5, eli tämä kyllä nyt repesi kahden lajin kiekon ja kuulan ansiosta
aivan kirkkaasti Ruotsille. Ja se on sikäli myöskin näitä urheilun merkillisyyksiä, koska tässähän mentiin varmaan pari vuosikymmentä niin, että jos missä naisten lajeissa, niin kuulassa ja kiekossa ja Suomi oli hallitseva. Nyt Ruotsi on täysin ylivoimainen näissä lajeissa. Näin nopeasti se voi keikahtaa. Stefan Holm on sitten vielä hyppyvuorossa, eli riman korkeus se 2.36 ja hänelläkin ratkaiseva kolmas yritys. Se olisi Holmin uusi ennätys, mikäli hän tästä 2.36 menee yli. Ja tilanne on myöskin se, että mikäli hän ei tästä korkeudesta mene yli, niin Staffan Strand on maaottelu voittaja. Holm on kakkosena ja Frösén kolmantena. Eli sikäli tällä hypyllä on myöskin Holmille merkitystä. Eli maaottelu voitosta hän taistelee nyt siinä maamiehensä Staffan Strandin kanssa. Ja sentillä tulisi parannusta siis omaan ennätykseen, joka on 2.35. Stefan Holm ja viimeinen yritys. Noin, ja oli hyvä yritys, mutta rima putoaa. Näin sekä Strandin että Holmin tulokseksi jää 2.30. Staffan Strand sivua siinä kauden parastaan ja on tämän kisan ykkönen. Holm kakkonen, Frösén kolmas, Vepsäläinen neljäs, Törnblad viides, Taneli kuudes. Siinä miesten korkeushyppy ja se on siis nyt päätöksessään myöskin. Oli muuten hyvä yritys. Erittäin hyvä yritys Stefan Holmilta, joka on siinäkin mielessä kyllä harvinainen tapaus tässä korkeushyppyporukassa, että tietysti kun perinteisesti ollaan totuttu siihen, että korkeushyppäjät ovat pitkiä, pitkäraajaisia urheilijoita, niin kyllähän Stefan Holm poikkeaa tästä prototyypistä aivan täydellisesti, eli on sellainen normaali mittainen 181, eli itse asiassa vähän keskimittaa pidempi, mutta siinä porukassa todella pienehkö, sanotaanko näin. Nämähän helposti menevät nimittäin siihen suuntaan, että samoin niin kuin koripallossa puhutaan, että pieni mies, kun on 195 senttiä, mutta se on kyllä edelleenkin melkoinen pituus pienelle miehelle ja kyllä 181 on Pohjoismaissa edelleen reilusti yli keskimitan. Kympin juoksussa on menty nyt sellaista vauhtia, että Juha Helsteen on jäänyt tästä muusta ryhmästä. Muuten mennään edelleenkin ihan hyvää vauhtia. 11.25.76 on 4 kilometrin väliaika. Kirjataan se muistiin, eli ihan hyvää vauhtia tässä on pidetty. Ja vuoron perään ruotsalaisjuoksijat Klaas Nyberg, Erik Sjöqvist ja Joakim Johansson ovat käyneet johtajan paikalla. Samuli Vasala ja Simon Vannas ovat tyytyneet näihin sijoituksiin, mitä heillä tälläkin hetkellä on. Eli Samuli on neljäntenä, Simon on viidentenä ja tällä hetkellä tästä ryhmästä Juha Helsteen on jäänyt noin 60 metriä. Eli hyvä vauhtia tässä juostaan, ei mitään huippukyytiä tietysti, mutta sitä nyt ei kukaan ole kuvitellutkaan, eli sehän tarkoittaisi 27 minuutin loppuaikaa. Kehnet on paikalla, heittovuorossa Jarkko Koskivähälä tällä kaudella 80-29. Se on uran ensimmäinen ja ainoa yli 80. Ja nyt keihäs kaartaa ja tulee uusi ennätys. Jarkko Koskivähälä parantaa ennätystään, ei mitenkään aivan huiman paljon, mutta kuitenkin sen verran, että nyt se kirjataan 80-64. Eli Parviainen johtaa 82-12 ja Jarkko Koskivähälä tekee oman ennätyksensä 80-64 heti avauskierroksella, joten kyllä Suomessa vielä keihästä heitetään, vaikka välillä itketään, ettei löydy yhtään keihänheittäjää. Mutta eihän niitä aina aikaisemminkaan ole ollut. Mutta selvää on se, että tällä kaudella Suomen keihäneitossa kuitenkin on ollut sellainen suvantovaihe johtuen Parviaisen loukkaantumisesta. Ari Pakarinen teki yhdessä vaiheessa hyvää paluuta. Hänen olkapäänsä meni jälleen Euroopan mestaruuskilpailussa, joten siinä mielessä nyt sitten nämä uudet tuulet alkavat varmasti puhalta. Nuorissahan on hyviä lahjakkuuksia. Harri Haatainen ainakin tämän päivän tietojen mukaan on myöskin vaihtamassa valmentaja. Eli Tapio Korjus ei enää valmenna Haataista. Ja Haatainen siis niin kuin sanottu heitti Lontoossa ihan kelpo kilpailu. Se on vaan tietysti vahinko aina, kun Aki Parviainen on heitto vuorossa, että pitää sitten erilaisten puhelimien välityksellä vaihtaa mielipiteitä, missä heitetään ja milloin heitetään ja kenen kanssa heitetään. Ja sitten tulee Parviaisen heitto ja jälleen pikkaisen päälle 80 metrin eli sen 80 viivalle. Eli tämä episodihan juontaa siihen, että Haataisen piti karsia Vammalassa. Mm.
tähän maaotteluun ja mies ilmoitti, että hän ei karsi ja sitten läheteltiin perinteiseen tapaan näitä pikkuisia tekstiviestejä sinne sun tänne. Minusta se on hyvä periaate, että minähän en karsi. Ellei valita, niin heittäkää, ketkä heitätte. Minähän en karsi. Se on miehen puhetta. Ja sitä mieltä oli myöskin Urheiluliitto, että sinä hänet heitä. Näinhän se on, kyllä. Tämä on, mutta näinhän se pitää ollakin. Tämä on kovien miesten laji, tämä keihänet on niin kuin kaikki muutkin. Ei panna nyt sitä kovuusliitettä pelkästään keihäänheittäjiin. Mutta etenkin ehkä siihen lajiin se kuuluu kuitenkin erittäin tärkeänä osana. Siinä pitää olla sitä karskia heittoa suuntaan ja toiseen. Ja sitten kun se heitto kohdistuu itse heittämiseen, niin sittenhän se vasta on hyvässä mallissa. Eli tämmöistä käymistilaa tarvitaan silloin, kun tilanne on hieman huonompi. Ja tällä hetkellähän se on hieman huonompi kuin normaalisti. Sano ihan selvä juttu. Mutta ei se ole ensimmäistä kertaa. Se on ollut monta kertaa aikaisemminkin näin. Akin tulos oli 80-12, kerrotaan se vielä, joten siellä ei uutta auringon alla. Ainoastaan Ruotsin Daniel Rangvallsson on suomalaisten välissä, siellä Kimmo Kinnunen on 4.75-41 ja Rangvallsson on 4 senttiä Kimmoa edellä. Eli Suomi on siis hakemassa tässä ehdottomasti ja pyrkimyksenä on kolmoisvoitto ottaa keihään heitossa. Ja Ruotsi taas edelleen dominoi 10 000 metrin juoksua sillä tavoin, että kun hieman yli puolet on juostu, niin edelleenkin kärkipaikalla on käynyt vain ruotsalaisjuoksijoita. Nyt on Joakim Johanssonin vuoro olla kärkipaikalla. Hänen takanaan sitten tulevat Klaas Nyberg, Simo Vannas, Erik Sjöqvist ja Samuli Vasala. Ja Juha Hellsten jää koko ajan lisää. Hän on tällä hetkellä jäänyt yli 100 metriä tästä ryhmästä, jota johtaa Ruotsin Joakim Johansson tällä kaudella. Hän on juossut uransa nopeimman kympin aikaan 29.03.20. Toisena juokseva Simo Vannas on juossut tämän matkan aikaan 29.35.41. Oli eilen 5000 metrin kisassa viides. Seuraavana tulee sitten Erik Sjöqvist 28.55.24 tänä vuonna. Ja sitten Klaas Nyberg 28.26.58 ja sitten Samuli Vasala eilisen vitosen ykkönen 28.54.16 ja tässä nyt sitten sellaista pientä irtiottoa, ei ehkä vielä kaikkein vakavin, mutta testataan hieman vastustajia pienellä vauhdin lisäyksellä, kelpaako lähteä mukaan kyytiin vai joko saa rauhassa lähteä muista eroon, mutta enpä usko, että Joakim Johansson ihan vakavissaan vielä ainakaan ihan tässä kohdassa yrittää lopullista ratkaisua. Se olisi aika huima temppu. Mutta omalla tavallaan olisi ihan tervetullut sellainenkin yritys Suomi-Ruotsi maaottelussa vuosimallia 2002. Ja yksi muutos todetaan keihäänheitto paikalta, eli Kimmo Kinnunen siirtyi kilpailun kolmoseksi tuloksella 75-93. Nyt siellä on Suomella siis keihäänheitto paikalla kolmoisjohto. Ja myöskin naisten kolmiloikka on alkanut ja kolmiloikka kilpailussa katseet tietysti ennen kaikkea ovat Heli Koivulan harteilla. Helin ensimmäinen hyppy oli yliastuttu ja nyt on toinen hyppykierros. Heli Euroopan mestaruuskilpailujen kakkonen, Suomen ennätys nainen, ja siitä lähtevät sitten toisen kierroksen loikat ja nyt tulee sitten jo komean näköinen hyppy Heliltä, hyväksytty hyppy. Ja tällä hetkellä tilanne on naisten kolmiloikassa se, että kilpailua johtaa Natalia Kilpeläinen 13.10 tuloksella, mutta ei johda tämän jälkeen enää, vaan sitä johtaa Heli Koivula. Heli siis Esha Hansenin jälkeen Euroopan mestaruus hopeaa ja hyppäsi siellä huikean tuloksen, myötätuuli tuloksen tosin, mutta se lasketaan kisassa tietysti mukaan ja nyt tulee jälleen hyvä avaus aivan tyvenessä 14.11. Eli Helin tämä vahva hyvä kunto, päälle 14 metrin kunto jatkuu koko ajan. Helihän on tällä kaudella hypännyt siis tämän voimassa olevan Suomen ennätyksen virallisissa oloissa 14.36 ja se on varmasti ajan kysymys, koska sitten syntyy uusi Suomen ennätys sallituissa oloissa. Niin, ehtiikö vielä tällä kaudella? Saattaa olla, että aikataulu käy tiukaksi, mutta ellei tänä vuonna, niin sitten ensi kaudella. Vaihteeksi johtajan paikalle Klaas Nyberg, tilasto ykkönen EM-kisojen 14 tällä matkalla. Joakim Johansson ainakin hetken kakkosena, häntä varjostaa Simo Vannas, Erik Sjöqvist ja Samuli Vasala täydentävät ryhmää viiden jäsenen vahvuiseksi. Ja kuudentena juokseva Juha Hellsten on tällä hetkellä 300 metriä kärkiryhmästä jäljessä.